Terve, terve. Nyt tässä lyhyessä demossa nyt näytän purantafysiologiseen tutkimukseen. Ja tämä tutkimus etenee tuon kaavakkeen mukaan, mitä tuossa just edellä luennolla käytiin läpi. Ja tietenkin niin kuin luennolla mainittiinkin, niin hyvin iso osa siitä informaatiosta saadaan haastattelemalla potilasta ja se anamneesi. Ihan suurin osa ja pieni osa, tietenkin merkittävä osa, tulee täältä, mitä tämä sitten tutkitaan. Ja kertauksena ekstraoraalisesti lihakset käydään noin kilogramman voimalla ja sitten nivelet puolen kilogramman sekä intraoraalisesti lihakset palpoidaan myös puolen kilogramman voimalla. Mutta aloitetaanpas. Nivelet lateraalisesti. Tässä on siis tarkoituksena myös se, että tämä Word-dokumentti, niin mä toimin itse niin, että mä copy-pastaan ton kaikki nuo tekstit tietokoneelle ja jossa toi hoitaja tekee noi kaikki merkinnät, mitkä mä nyt sitten hänelle kerron. Ja yleisesti tästä asennosta, niin tämä nyt on nojatuoli, mutta aika pitkälle myös tuossa hoitotuolissa, niin mä pyydän aina pikkasen potilasta nostamaan leukaa ylöspäin ja kallistaa päätä vähän taaksepäin, niin siitä se nivelasento myös löytyy. Mutta lähdetään nyt ensin ekstraoraalisesti. Nivelet lateraalisesti palpoidaan. Nyt asteikolla 0-3, 0 on kivuton, 1 on lievää kipua, 2 on voimakasta kipua ja 3 on erittäin voimakasta kipua. Niin sattuuko täältä? Ei. Ei sata. Okay. Tietysti tilanteessa, jos mä haluan kalibroida, että jos on yleissairas potilas, että jos tuntuu, että ihon kautta altaa kipeä, niin tämä tässä kohtaa ei, alla ei ole lihaksia, niin jos tämä sattuu, niin oikeastaan mä kalibroin sitten muitakin löydöksiä tähän keskilinjaan. Että jos potilas mainitsee, että tämä sattuu, niin sitten yleisesti kanssa on tilanne niin arka, että joka puolelta vähän sattuu, niin suhteutan tosiaankin tähän löydökseen, mutta tämä ei satu, okei. Okay. Sitten dorsaalisesti, ja aukasetko vielä enemmän, niin auki kun saat, hyvä. Tuolta takaa, sattuuko tuolta? Mm-mm. Ei satu, ok. Sitten äänet, aukasetko ihan auki ja kiinni, auki ja kiinni, auki ja kiinni, ok. Nyt ääniä ei tule esille. Tietenkin naksumiset kirjataan, ja sitten jos on epäselvää naksumista tai rahinaa, niin sitten yksi leuka kerrallaan helpottaa ihan merkittävästi. Ja näissä tutkimuksissa tosiaankin tuo tuttu kipu on nyt se tärkeä pointti. Siis se on se kipu, joka potilas kokee silloin, kun näitä oma kotona tai öisin, että missä sitä kipua on. Ja näinkä se tuttu kipu on tärkeä osa löytää myös ja merkata erikseen tuohon tutkimuskaavakkeeseen. Sitten kompressiotesti. Noin. Tarkoituksena mä kohdistan painetta sulle tänne leukaniveliin ja kysymys kuuluu, että sattuuko tänne. Ja ihan rennoksi vaan ja nyt mä nostan tästä ylöspäin. Noin. Sattuuko? Toki nämä sormien kohdalla saattaa sattua näihin lihaksiin, mutta kysymys kuuluu nimenomaan, että sattuuko täällä näin. Ei. Hyvä. Ja nyt jos on nivelessä turvotusta, niin silloin oikeastaan jo ihan pieni nosto täällä näin aiheuttaa jo voimakasta kipua. Eli kyllä se sitten löytyy, se sattuu sitten tietenkin, jos täällä on turvotusta. Ja palautumattomassa diskusdislokaatiossa myös aiheuttaa kipua tämä kompressiotesti toisinaan. Sitten masseter. Sattuuko tämä? Ihan vähän. Okei, kumpi puoli? Onko puoli eroa? Ei. Tasaisesti kummatkin puolet, okei. Okay. Purpa yhteen. Ja rennoksi, joo. Masseter, hypertrofinen. Nyt sitten, jos on vaikeuksia löytää nivelissä tai lihaksissa tarkkaa kohtaa, mikä sattuu, niin otaksä mun sormen? Näin. Ja nyt näytä mulle, missä sua sattuu. Näin. Tässä kohtaa, joo. Siinä mä tunnen. Ja tätä kikkaa mä erityisesti käytän silloin, jos leukanivel on palpointiarka, että jos haluan tietää, että onko se diskuskohta vai pikkasen alempana. Siellä nimenomaan sitten on noi nivelkapselit ja myös noi lihasten kiinnityskohdat. Ja niiden erottaminen toisistaan niin on
toki tärkeää, vaikuttaa siihen diagnooseen. Sitten temporaalis, pure yhteen ja rennoksi. Noin. Tässä mä siis tunnustelin, että missä kohtaa tuo kulkee tuo lihas. Etuosa, sattuuko täältä? Keskiosa, sattuuko täältä? Ihan vähän. Okei. Okay. Ja sattuuko täältä? Ei. Okei. Okay. Ja jos potilas mainitsee, että aristaa, ei satu varsinaisesti, niin silloin mä merkkaan sen sulkeessa sen plussan. Mulla se asteikko menee plus, plus, plus ja plus, plus, plus. Eli 1, 2, 3. Ja sulkeessa mulla sitten tarkoittaa se, että aristaa, on epämiellyttävää. Toisin mä kirjaan sen kanssa. Sitten digastrikus täältä. Sattuuko tänne? Ei. Tuolla? Ei. Ok. Ja nyt erityisesti potilailla, jolla puuttuu molarituki ja syö paljon protruusioasennossa, niin nimenomaan digastrikus ja suun pohjalihakset on hyvin, hyvin arat. Sitten jos ei löydöksiä ole, niin niska- ja sternokleidomastoideusta, niin näitä mä en säännönmukaisesti aina käy läpi, mutta käydään nyt tämä niska. Sattuuko tuolta toi kiinnityskohta? Ei pahasti. Ok. Entäs tämä sternokleidomastoideus? Ei. Ei satu myöskään. Ok. Sitten mennään intraoraalisesti 0,5 kilogramman voimalla, mutta ensin katsotaan limakalvot ja auki. Ja tässä vaiheessa mä unohdan hampaat, unohdan kaiken muun, mä katon pelkästään limakalvot. Noin. Ja sitten työntekö kieli ulos, niin paljon kuin menee. Hyvä. Joskus voi joutua nappaseen tufferilla kielestäkin, että saa vähän. Ok. Limakalvot ok. Sitten masseter ja auki. Noin. Ja rentouta alaleukkaa. Sattuuko tuolta? Vähän. Okei. Okay. Onko puolierua? Oikein vähän. Oikein vähän enemmän. Mm. Okei. Okay. No tässä vaiheessa mä laittaisin oikea plussa sulkeisiin. Okei. Okay. Sitten temporaalis kiinnitys. Näitä mä en aina kyllä myöskään merkkaa. Aukaise vaan vähän enemmän auki. Tuolta. Sattuuko tonne? Ja tonne? Oikein vähän enemmän. Oikein vähän enemmän. Sitten pterygoideus lateraalisessa joutuu pikkurille. Mennään tonne ylös ja alaleuka ihan rennoksi. Ja tuolla. Sattuuko tossa? Ihan vähän. Ok. Ja nimenomaan pterygoideus lateraalisessa seutu. Toi seutu tuossa tuo alue, niin siellä on paljon muitakin lihaksia, ja tämä käytiin vähän tuossa luennollakin läpi. Mutta tosiaankin tämä alue on toisinaan hyvinkin arka. Onko tuossa puolierua? Saman verran. Okay. Sitten suunpohjan lihakset ja auki. Bimanuaalisesti suun ulkopuolelta ja pikkurille suun pohjaa kummaltakin puolelta, niin sattuuko toi? Pieni. Ei vasta. Okei. Okay. No niin. Sitten siirrytään eteenpäin. Nyt purenta. Tässä vaiheessa lyijykynä on hyvä väline. Sitten purvaa yhteen. Kuivataan pikkasen. Lyijykynä merkit tuohon noin ja sitten otetaan tuo mitta. Hyppi on 2 ja hitaasti auki. Vähän vielä. Ja snadisti. Ja vyppi on, on katkaistu tuohon tuo mitta, eli tämä on nyt sitten 2, 4, 6 milliä suunnilleen. 6 milliä on vyppiä sitten AKV kohdakkain, sitten purvaa yhteen. Ja sitten CR on IP. No siis nämä on, noita tietenkin muokataan, mutta katsotaan sen nyt ensin. Ja ajatuksena siis on saada alaleuka rennoksi ja ohjattua tähän nivelasentoon. Nyt tämä löytyy todella helposti. Mutta jos potilas yrittää auttaa tai tuntuu jäykältä, niin heti mä päästän irti ja lähden uudestaan hyvin varovaisesti löytää sitä. Vähän nitkuttelee. Ja tässä vaiheessa aika usein mä sanon potilaan, että nyt on tarkoitus, että viedään hampaat kevyesti yhteen. Okei. Okay. Noin. Ja nyt tuossa kohtaa nähdään, ja tässä vaiheessa mä kysyn usein, että missä kolisee? Mikä hammas osuu yhteen? Kulma. Tuossa vasemmalla puolella. Okei. Okay. Sitten katsotaan missä kohtaa. Okei, okay, pidä vaan tässä kohtaa. Hyvä. Laitetaan tästä toi mitta nivelasentoon.
Ja nyt pure yhteen. Ja auki. Ja rennoksi. Ja yhteen. Tuossa on sellaiset milli, puoli milli heitto. Hyvin pieni. Mä sanoisin, että on puoli milliä. Puoli milliä toi heitto. Mutta nyt sitten se, että missä, miten me löydetään, mikä hammas se on, niin nyt kun näin luotettavasti löytyy tämä näin, niin mä uskallan yhdellä kädellä jatkaa tätä. Ja sitten merkkipaperi. Ja tässä vaiheessa mä käytän esimerkiksi punaista. Ja nyt ihan rennoksi. Mä oon puoliksi autonominen tuo alaleukka. Liikkeet, tuo iso osa refleksiä. Viedään kevyesti hampaat yhteen. Yritetään taas löytää se hammas, mikä äsken kolisi. No, nyt on liikaa voimaa. Ja ihan rennoksi. Ja nyt mun onkin vaikea nyt löytää nivelasento. Tässä vaiheessa mä pyytäisin hoitaa ottaa paperin kiinni. Ja mä itse vien alaleukkaa. Jos ei löydy nivelasentoa, niin päätä vähän taaksepäin. Hyvä. Ja rennoksi. Yritetään taas löytää. Ja heti kun mulla on kaksi kättä, niin se löytyy tosi hyvin toi. Ja rennoksi. Vedään kevyesti hampaat yhteen. Noin. Ja auki. Ja tällä puolella ei ollut kontaktia. Okei, kokeillaan huijaksi. Potilaat tuppaan on valehdella. Näin tietenkin. Sitten rennoksi. Vähän kevyesti yhteen. Ja siellä ei olekaan kontaktia. Ottaisiin vähän parempi jälki tuonne vasemmalle puolelle taas. Noin. Ja sitten kevyesti yhteen. Ja auki. Ok. Nyt tuo meillä on jälki tuosta nivelasennosta. Sitten musta interkuspaaliasento purva yhteen. Ja auki. Ja yhteen. Ja auki. Pure yhteen tiukasti. Auki. Yhteen. Ja auki. Ja yhteen. Auki. Yhteen. Auki. Yhteen. Auki. Yhteen. Auki. Ok. Nyt katsotaan, miltä sitä näyttää. Tää suussa. Noin. Mustat jäljet on siis interkuspaaliasento ja punaiset jäljet on nivelasento. Ja tämä nyt sitten kirjataan ylös, että no täällä nyt tuo CR on IP, mä ottaisin pois. IP-asennossa tasaiset kontaktit kauttaaltaan ja sitten nivelasennossa, eli CR-asennossa esikontakti DD2434. Ja liukuu interkuspaaliasentoa, on se milli vertikaalisesti. Ja täältä nyt näyttää sitten tuo yläleuka. Ja nyt hyvin usein tuollaisen nelosen palatinaalikuuspen kontaktia voi hioa ihan siitä syystä, että se vähentää sen frakturoitumisen riskin, varsinkin sellaisessa tilanteessa, jossa siellä on modi. Eli se hionan indikaatio, jos tässä nyt olisi mesiaali, oklusaali ja distaalipinnalla muovipaikka tai amalgaamipaikka, niin tämän hiomisen indikaatio olisi sen halkeamisen estäminen, eikä mikään purennan hiontaa laajemmin. Eli tuollaista voi hioa kyllä. Noin. Sitten CPI ja auki. Tämä on ihan perusasioita. Ei vuoda yhtä. Eli tämä on niinku nolla. No, snadisti subkinkivaalista. Pistetään nyt sitten ykköstä kauttaalta. Joo. Ja sitten kun on näin hyvä suuhygienia ja hyvin hoidettu hampaisto, niin oikeastaan sitten otan noin enemmänkin noin furkat kiinnostaa ja sitten myös tuo ala etualue. Eli alas 1, 2, 1. Joo. Ja retentiolanka siellä ja huomioarvoista on tosiaankin myös näiden alakulmoreiden puuttuminen. Sitten mennään liikkeeseen. Alaleuvan liikkeet vapaat ja laajat. Onko? Aukas ihan auki ja kiinni. Liuta alaleukaa oikealle. Niin paljon kuin menee. Vielä. Hyvä. Ja toiseen suuntaan. Ja yhteen liuta eteenpäin. Joo.
Eli nyt hänellä mä jättäisin tuon merkinnän alalle olevan liikkeet, vapaat ja laajat. Mitä taas maksimiavaus ja auki. Noin. Maksimiavaus on 52. Itse asiassa tämä on maksimi-interin kisaaliväli. Tähän lisätään vielä tuo hyppi. Nyt mä pikkasen venytän vielä näin. Ja nyt tämä avustettuna, jos potilaalla, pistäkö se vähän pienemmälle, vaikka näin. Vähän vielä näin. Jos potilaalla aukeaa vain näin vähän, niin tämän suun avausrajoituksen taustalla voi olla sitten lihakset tai nivelet tai nivel tai molemmat. Ja nyt jotta me selvitetään, miten se, mikä siellä taustalla on, mikä rajoittaa tätä avausta, niin pikkasen voidaan avustaa. Ja sitten lähdetään varovaisesti viemään eteenpäin ja sanotaan potilaalle, että vaikka anna heti äänimerkkiä, jos sattuu. Jos tässä vaiheessa alaleuka ei anna yhtään periksi, niin sitten se on kyllä aika pitkälle diskusperäinen hyvin usein. Tai sitten jos se yhtäkkiä aukeaa siihen 40 milliin, niin sitten tietenkin on ne lihakset, jotka estää sitä avautumista. Eli siinä saadaan sitten vahvistettua, että onko se nivel vai lihasperäinen avausrajoitus. Sitten purenta. Katsotaan. Ja purevaa yhteen. A1 ja yhteen. A1. Alright. Sitten deviaatio avatessa. Ja purevaa yhteen. Ja auki. Niin auki kuin saat. Ja kiinni. Auki. Kiinni. Auki. Eli avausliike suora ja kiinni. Sulkuliikkeessä pieni deviaatio vasemmalle. Jos on diskusdislokaatio tai sitten joku lihaskramppi, mikä tahansa, joka estää sitä avaamista, niin silloin se alaleuka taittuu yleensä sille sairaalle puolelle. Ja silloin merkataan se niin, että se on palautumaton deviaatio oikealle tai vasemmalle. Sitten protruusio. Purvaa yhteen, on taas tämä puoli. Purvaa. Ja liuuta eteenpäin. Niin paljon kuin menee. Vielä. Oikein hyvä. Tämä on tämä 9 plus hyppi ja yhteen. Se on 11. Sitten liuuta alaleukkaa oikealle. Niin paljon kuin menee. Tämä alakeskiviiva oli kohdallaan, niin tämä nyt näyttää sen 12 milliä oikealle ja yhteen. Ja sitten liuuta vasemmalle. Just noin. Ja prova yhteen takaisin. Ja takahampaat ja nyt liuta taas vasemmalle. Hyvä. Ja sivuliike vasemmalle kans 12. Eli symmetrisesti liukuu. Nyt jos on voimakkaasti puolieroa, se on kans löydös. Ja mainittu, että jos 2 milliä on puolieroa oikealle tai vasemmalle, niin se on jo ihan löydös. Yksilöitähän me tietenkin ollaan. Mutta jos symmetriset liikkeet joka puolelle löytyy ja protruusio yhtä lailla, niin silloin me kyllä voidaan aika hyvin sanoa sitten, että näiden tämän tutkimuksen perusteella, että onko tämä TMD-diagnoosi lihasperäinen vai nivelperäinen vai molempien edellä mainittujen yhdistelmä. Eteenpä se ihmeellisempää. Ja nyt vielä ehkä kertauksena suosittelen tosiaankin, että jos on vaikea TMD-potilas, niin puolessa tunnissa ei kyllä saa tehtyä perusteellista tutkimusta. Todellakaan, vaan kyllä mä sen tunnin siihen tarviin. Ja sitten löydökset on tietenkin yksi tärkeä osa, mutta yhtä lailla diagnoosi pitää merkata ja sitten se jälkeen hoitosuunnitelma. Ja niin kuin luennolla mainittiin, niin se potilaan saama informaatio on erittäin tärkeä ja iso osa sitä hoitoa. Koska mitä ahdistuneempi potilas on, niin sitä enemmän se vaikuttaa siihen stressitilaan. Ja stressi kulkee tietenkin se hampaiden yhteenpuremisen kanssa ja lihastonukseen ihan käsikädessä, niin sitten stressin kautta toki taas vaikuttaa sitten taas tähän narskutteluun ja puremavoimiin. Ja hyvin usein TMD-potilaa, kun niillä on vuosikaupalla ollut näitä vaivoja, niin se, että he tietävät jo, että mikä se syy siellä taustalla on, niin se selitys, että mikä se diagnoosi, mikä se syy, mitä hoitovaihtoehtoja meillä on, niin se jo helpottaa hyvin monella potilaalla. Tosiaankin yksi kysymys vielä tähän loppuun, minkä mä esitän usein potilaalle, on se, että aiheuttiko tämä
tutkiminen nyt sulle kipuja? Missä nyt sua sattuu? Sattuuko sua jonnekin? Ei, erityisesti. Okay, no niin. Eli tässä vaiheessa kyllä tällainen, niin kuin tämä itse tutkiminen jo rasittaa purema elintä. Ja nyt tässä vaiheessa tietty kohta, jos kovasti jää jomottaa, niin kyllä mä sen kanssa kirjan ylös. Et eipä tässä oikeastaan muuta. Kiitoksia. Se on moro.